Joo, käy. Joo, kaveri. Onko se varma tästä? Ei, joo. Mennään vaan. Mä oon kuullut ihan riittää juttuja tästä paljasta. Täällä on kuulemma oppilaita. Mitä vittu? Miks täällä on vitusti savua? Ää, tätä oot. Ei tiedäkö mitään. Ei saakeli. Hei, pistä toi niin... Mä sen ovella. Joo, jätetään vaan. Ja pistä näytsetti päälle. Mä katoin justiin mistä sen saa. Oliko se niinku... Mistä? No niin. Joo. Joo, näkyykö? Ai saa jo. Näkyykö tuolla? Näkyy. Tää on sun ala pirun suneen. Ei onkin. Ei saakeli! Mitä vittua? Tämä varmaan kun tässä... Mitä vittua? Näkyykö? Ei. Hei, mikä vittu toi oli? Mitä saa? Ei vittu täällä saa. Mä en näe mitään. Onko siellä Ei saatana kuule. Mikä tää paikka on? Tässä on joku ovi vielä. Tän takia varmaan ne opettajatkin ois tänne menemässä. Onko se auki? On auki. Tuu. Näkyykö? Mitä vittu? Mikä vitu paikka tää on? Ei, tää on varmaan joku kellari. Kellari varmaan joku. Joo. Mitä vittua? Mitä vittu? Mikä toi on? Näytä. Turkan tila. Haluatko mennä jo? Onko se oli joku Mitä vittua? vitun naulete? Mikä helvetti? Täällä ei oo mitään. Eikö oo mitään? Ei saakeli. Ei jumalauta. Ei saatana. Vittu kun toi ovikin meni lukkoon. Vittu Näetkö päästä... säkin sen? Häh? Näetkö säkin sen? Joo näin. Ei saatana. Käy täällä. Mikä vitu paikka tää on? Joo. Mikä siinä on? Ei. Hyvä. Hetkinen. Eikö tää... Hei, näytä. Mitä vittua? Mikä siinä on? Mä lähemmäs. Ei se voi olla. Mikä se on? No. Ei saatana. Näytä. Se on Kuvaa sitä. Mitä vittu? Ota se pois. Mikä vittu? Ihmisen jalka. Mitä saatana? Mitä vittu? Näytä. Ei saatana. Mitä vittua? Tässä on vielä jotakin. Mikä vittu? Ei saatana! Mikä vittu? Mikä vittu? Se on jumalata Jeesus. Joo, ei vittu mikä kyrpä! Ei saatana! Kuvaa sitä nyt! Älä nyt naura, vittu, tää on vakava asia. Vittu! Haluatko sä koskettaa? Mä en kyllä halua toista kertaa koskettaa. Ei se voi olla. Ei vittu! Mikä nää nyt on? Mikä vittu? Nää isoja ei oo kun... Ei mikä vittu? Minne sä heitit sen? Missä se on? Mihinä? Tässä. Ei vittu, onks se käsi? Ei helvetti! Ei saatana! Vittu oikeesti! Oikein, ei helvetti! Ei jumalauta! Kuka se on? Mitä? Missä? Kuka toi on? Kuka toi on? Kuka Se on meidän vai joku oppilas. Onks tää... Ei vittu! Onks tää se kadonnut oppilas, joka kadonnut 2 vuotta sitten? Lähdetään pois täältä. No vittu joo, mutta se ovi on lukossa. Ei vittu. Ei vittu, tää on kriippipaikka. Good. Ei saatana. Vittu.